Oikein hyvää iltaa katsojat ja kuuntelijat. Minä olen Oula Silvennoinen, olen historian tutkija Helsingin yliopistossa. Joku vuosi sitten julkaisimme yhdessä kollegoiden Marko Tikka ja Aapo Roselius kanssa kirjan Suomalaiset fasistit. Ja siitä teemasta ajattelin tänään myös puhua. Käsitellään suomalaisen fasismin sekä sen syntyä, että sitten vähän toisen maailmansodan jälkeistä aikaa ihan nykypäivään saakka, jotta saadaan asiasta jonkinlainen kokonaiskuva. Ensimmäisen dian voi näyttää. Fasismi on sanana varmaankin kaikille tuttu, mutta sen varsinaisesta sisällöstä vallitsee sitten jo vähän suurempi epätietoisuus. Nämä kuvat, joita tässä alkuun näytän, on moneen kertaan nähtyjä ja ne totta kai liittyvät eurooppalaisen fasismin historiaan, mutta on muutakin. Otetaan seuraava kuva. Me ollaan totuttu näkemään erityisesti historian fasistiset liikkeet niiden itseluoman propagandalinssin kautta, tämän kaltaisina kuvina, joissa rakastettu johtaja on kansansa palvonnan kohteena, mutta fasismin historia ei tietenkään tyhjene tämän kaltaisiin näkyihin, jotka alun perinkin oli tarkoitettu tietysti propagandaksi. Seuraava. Fasistiset liikkeet, erityisesti ne historian menestyneet fasistiset liikkeet, ne jotka pääsi valtaan saakka, niin pyrkivät luomaan ympärilleen sellaista tunnelmaa, että he yksin olivat kansansa etujen vaalijoita. Mutta kuten tullaan näkemään, oli paljon muutakin. Otetaan seuraava. Ja tästä alkaa sitten se toisenlainen fasismin historia ja toisenlainen fasismin kuvasto, se joka liittyy sotaan, hävitykseen, rikoksiin ja tuomioon, syyllisyyteen. Tässä kuvassa on Saksan kansallissosialistien tuomiolle saatua johtoa Nürnbergin oikeudenkäynnissä vuonna 1945-46. Ja vielä yksi kuva. Ja meillä kotimaassa täällä Suomessa on tietysti ollut omat fasistiset liikkeemme, ja fasismi on nauttinut eri aikoina hyvin suuresti vaihtelevaa yhteiskunnallista hyväksyntää, kuten nähdään vaikka tästä kuvasta, jossa on kuvattuna Suomen YYA-vuosikymmenten aikainen ainoa tunnettu fasistijohtaja Pekka Siitoin. Tässä kuvassa näkyy, miten se fasismin symboliikka on hänen käytössään lähinnä muuttunut niin kuin pellen rekvisiitaksi. Puhutaan siis hyvin monitahoisesta ja ristiriitaisesta aiheesta, ja siksi on syytä varmaan ensimmäiseksi kysyä, että mitä fasismi on. Seuraava kuva. Se, mitä itse tarkoitan fasismilla, mistä tässä tänä iltana aion puhua, on nimenomaan fasismia geneerisessä mielessä. Ei siis minään tiettynä historiallisesti rajattavana poliittisena liikkeenä, vaan sarjana hyvin pitkäkestoisia poliittisten aatteiden luokkana. Sellaisena poliittisena aatteena, jonka historia Euroopassa ja länsimaissa on nyt jo yli 100 vuotta pitkä vähintään, ja joka on tiettyjen piirteidensä kautta tunnistettavissa silloinkin, kun on kysymys sellaista poliittista liikkeestä, joka ei muuten viittaa fasismin historiaan tai kutsu itseään fasistiseksi. Itse nimi tulee tietysti Mussolinin keväällä 1919 Italiassa perustamasta liikkeestä, jonka kautta fasismi vakiintui maailman kieliin lainasanana kuvaamaan näitä aivan tietynlaisia poliittisia liikkeitä.
Fasismilla on myös esihistoriansa, riippuen siitä, että keneltä kysyy, niin se saatetaan johtaa aina valistuksen aikakauteen 1700-luvulle tai sitten 1800-luvun viimeisiin vuosikymmeniin. Mutta se, mikä näkyy meillä täällä Suomessakin, on, että ajalla ennen ensimmäistä maailmansotaa, ennen kuin kukaan oli termiä fasismi koskaan kuullutkaan tai käyttänytkään, niin meiltä löytyy ihan samalla tavalla sen aikakauden ajattelijoita, jotka ilmentää tuotannossaan ja kirjoituksissaan, ajattelussaan kaikkia niitä eurooppalaisen fasismin teemoja, jotka sitten seuraavina vuosikymmeninä tuli kyllä hyvinkin suurelle joukolle ihmisiä tutuiksi. Yhteisiä piirteitä näille kaikille, se vaikkapa sellaiselle suomalaiselle kirjoittajalle kuin Kyösti Vilkuna, joka oli hyvin tuottelias romaani- ja näytelmäkirjailija, tai Martti Pihkala, joka jo Suomen sisällissodan aikana keväällä 1918 laati pamflettinsa, joka teemoiltaan on selkeä esimerkki eurooppalaisesta fasismista ajalta kuitenkin, jolloin koko termiä ei vielä ollut lanseerattu. Nämä samat teemat niissä kuitenkin toistuu. Fasistiset liikkeet on kaikki autoritaarisia, ne kaikki kumpuaa nationalismin tulkinnoista, aivan tietynlaisista nationalismin tulkinnoista, ja ne kumpuaa myös jo 1700-luvulla syntyneestä niin kuin valistuksen filosofiaa vastaan nousseesta älyllisestä liikkeestä, jonka nimi on vastavalistus. Otetaan seuraava kuva. Fasismi on senkin takia jäänyt hankalasti määriteltäväksi termiksi, että tutkimuksessa vallitsi pitkään suurikin erimielisyys siitä, että voiko fasismia edes poliittisena aatteena määritellä. Vaikeat vuosikymmenet osui toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan ja karkeasti sanottuna kestivät vähintään Neuvostoliiton romahtamiseen. Tutkijoidenkin kesken vallitsi suuri erimielisyys siitä, että mitä fasismi oli vai oliko se loppujen lopuksi oikein mitään. Oliko sillä niin kuin omaa poliittista sisältöä vai oliko se esimerkiksi vain erilaisia vastareaktioita omien aikakausiensa niin kuin valtavirta-ajattelua kohtaan. Oliko fasismi pelkkää liberalismin vastaisuutta tai oliko se pelkästään reaktio modernisoituvaa maailmaa kohtaan. Kenties fasismi oli aatteellisesti jotenkin tyhjä astia, johon sitten ulkopuoliset vain kantoivat niin kuin sisältöä. Toisaalta hyvin vaikutusvaltainen tutkijoiden keskuudessa oli marxilainen historiakäsitys ja marxilainen teoria, jossa fasismi nähtiin aina kytköksissä kapitalismiin ja kapitalismin eräänlaisena huipentumana ja vääjäämättömänä tuloksena kapitalististen voimien niin kuin hillitsemättömästä vallasta. Toisaalta löytyi niitä tutkijoita, jotka sanoi, että toisen maailmansodan jälkeisessä maailmassa ei fasismista voi edes puhua, ei ole mitään mieltä puhua sellaisesta poliittisesta liikkeestä, joka oli rajoittunut vain italialaiseen fasismiin. Ja ainoa poliittinen liike, josta sellaista nimeä saisi käyttää, olisi Mussolinin italialaiset fasistit. Jopa kansallissosialistit Saksassa olivat sitten heidän mielestään jotain muuta. Mä itse nojaan tässä kuitenkin englantilaisen tutkijan Roger Griffinin aika napakkaan määritelmään, joka on 90-luvun aikana ja sen jälkeen saavuttanut sitten laajempaa hyväksyntää tutkijoiden keskuudessa. Ja vähitellen on ehkä ruvennut löytymään myös jonkinlainen ainakin karkea yksimielisyys siitä, että kyllä fasismi nimenomaan geneerisessä mielessä sellaisena poliittisen liikkeen niin kuin sapluunana, jota on käytetty ja joka on toistunut historiassa monta kertaa suunnilleen samanlaisena, niin siitä on jotain mieltä puhua.
Se yksi määritelmä, jonka Griffin on lyhyimmässä muodossaan fasismille antanut, on, että kysymyksessä on populistisen ultranationalismin palingeneettisestä muodosta. Ja tämä vaatii tietysti vähän kääntämistä suomen kielelle. Griffinin mukaan fasistiset liikkeet on populistisia, mutta siitä ei seuraa, että populistiset liikkeet olisivat kaikki fasistisia. Tullaan siihen vähän myöhemmin. Mutta populismin kielenkäyttö, populismin tapa puhua on tyypillinen myös fasistisille liikkeille, jotka mielellään haluavat esiintyä niin kuin kansan etujen ainoina aitoina ajajina. Ultranationalismi siksi, että kaikki fasistiset liikkeet kumpuaa nationalismin eurooppalaisesta historiasta ja nationalismin keskeisistä ajatuksista. Ja lopulta tullaan tähän vaikeaan sanaan palingeneettinen. Mitä se tarkoittaa? Palingenesia on kreikkaa ja tarkoittaa uudesti syntymistä. Ja tällä Griffin viittaa yksinkertaisesti siihen asiaan, että kaikki fasistiset liikkeet, ja tätähän pitää fasististen liikkeiden niin kuin keskeisenä tunnusmerkkinä, jota ilman liikettä ei voi fasistiseksi edes määritellä, on, että kaikki fasistiset liikkeet tähtää tavalla tai toisella kansakunnan tai oman yhteisönsä uudesti syntymiseen ja uudesti synnyttämiseen. Sen uudesti syntymisen ajatellaan olevan ehto sille, että tulevaisuutta voitaisiin tavoitella jossain mielekkäässä muodossa. Se tarkoittaa, se saattaa saada erilaisia muotoja, se saattaa ilmetä haluna rajata se oma yhteisö uudestaan, erottaa siitä ne, joiden ei katsota voivan kuulua yhteisön jäsenyyteen, yhteisön tai kansakunnan, ja yleensä sen uudesti syntymisen katsotaan olevan ehto sille, että voidaan päästä siihen loistavaan tulevaisuuteen, jota fasistiset liikkeet poikkeuksetta kannattajilleen lupaa. Mennään seuraavaan kuvaan. Vähän hieman vielä tätä termien määrittelyä, koska nämä on vaikeita asioita, tai ei ne oikeastaan ole vaikeita asioita, mutta näitä julkisuudessa ja yleisessä keskustelussa usein käytetään sekavasti ja väärin. Mutta tässä on se, mitä itse tarkoitan sanoilla. Oikeistopopulismi on laaja ilmiö, ja sillä on hyvin monia sekä historiallisia että moderneja ilmenemistapoja. Tässä kohdassa puhun oikeistopopulismista. Se populismi sinänsä ei millään tavalla ole oikeiston yksinomaisuutta. On olemassa myös vasemmistopopulistisia liikkeitä, mutta meillä ei Suomessa tällä hetkellä ole merkittävää vasemmistopopulistista liikehdintää. Mutta populismia on ehkä parasta ajatella ei niinkään jonain ideologiana, vaan enemmän puhetapana. Eräänlaisena politiikan kielenä, jonka aatteellinen sisältö on oikeastaan hyvin ohut. Se, että joku on populisti, ei vielä oikeastaan sano yhtään mitään siitä, että mitä hän ajattelee ja mitä hän ajaa, mutta se sanoo aika paljon siitä, että miten hän esiintyy ja miten hän puhuu. Populistit nimittäin poikkeuksetta pyrkivät esittämään politiikan kaksijakoisena pelinä, jossa vastakkain on turmeltunut eliitti ja hyveellinen kansa, jota populistit itse omasta mielestään aina katsovat edustavansa ja väittävät edustavansa. Kansa on kaiken hyveen lähde ja se turmeltunut eliitti kaiken paheen. Ja politiikassa on kysymys siitä, että kansan tahdon täytyy päästä populistisen liikkeen kautta esille, jotta se voi tehdä tyhjäksi turmeltuneen eliitin juonet ja metkut. Sitten julkisuudessa usein puhutaan äärioikeistosta terminä. Itse miellän sen asian näin, että sitten kun oikeistopopulismin maailmasta siirrytään radikaalimpiin tulkintoihin, niin päästään sinne äärioikeiston alueelle, joista ensin tullaan oikeistoradikaaleihin liikkeisiin, joita luonnehtii yleensä tai oikeastaan aina
se, että ne on autoritaarisia, ne on nativistisia liikkeitä, eli se oma yhteisö pyritään määrittelemään yleensä sen kautta, ja on hyvin tärkeää niin määritellä se että kuka yhteisöön voi kuulua ja kuka ei. Kenellä on oikeus vaikka nauttia kansalaisoikeuksia, kenellä on oikeus nauttia sosiaaliturvaa ja kenellä ei. Kielenkäyttö on usein, tai oikeastaan aina, populistista juuri sen takia, että sielläkin mielellään esitetään, että edustetaan sitä turmeltumatonta kansaa. Huomautetaan tähän vielä, että kun puhun tässä oikeistosta, niin en tarkoita sen niin kuin arkikielisiä merkityssisältöjä. En tarkoita sitä, mitä yleensä mielletään poliittiseksi oikeistoksi, joka määrittyy lähinnä suhteessa markkinaliberalismiin, yksilönvapauksiin, hallinnon ja valtion rooliin. Sitä ei tässä tarkoiteta, vaan oikeiston alkuperäistä merkitystä, joka syntyi silloin Ranskan vallankumouksen jälkeisenä aikana. Sitä oikeistoa, jota leimasi nimenomaan autoritaarisuus, antiliberalismi, hierarkkisuus, sellainen käsitys siitä, että yhteiskunnassa pitää vallita ja siellä vallitsee luonnollinen arvojärjestys. Ja ainoa oikea tapa rakentaa yhteiskunta on perustaa se tälle luonnolliselle arvojärjestykselle, jossa toiset on toisia ylempänä. Ja tässä ajattelussa tyypillisesti sukupuolet ja etnisyydet on aseteltu tiukasti niin kuin eri kasteihin. Miehet on ylempänä naisia ja valkoiset on ylempänä mustia ja aikuiset on ylempänä lapsia ja niin poispäin. Ja viimeinen piirre on kategorisuus, joka viittaa sen ajattelun niin kuin jäykkyyteen, että sen lisäksi, että siinä on tiukat hierarkkiset rajat, niin siellä on myös tiukat lokerot siihen, että mihin itse kukin kuuluu. Ja näitä kategorioita ei saa rikkoa. Miesten pitää olla miehiä ja naisten pitää olla naisia ja mitään siltä väliltä, niin sellaista ei edes saa olla. Samoin niin kuin sukupuolien roolit ja rajat pitää olla hyvin, hyvin tiukkoja ja vivahteettomia. Tällaisia puheita tyypillisesti meidän aikanamme viljelee läntiset oikeistoradikaalit liikkeet ja puolueet, joita löytyy tällä hetkellä melkein jokaisesta Euroopan maasta. Siitä kun mennään sitten vielä radikaalimpaan suuntaan, niin päädytään oikeistoekstremismiin, jonka parista sitten yleensä löytyy suurin osa varsinaisista fasisteista. Ekstremistejä leimaa sitten yleensä vielä tai oikeastaan nimenomaan leimaa heidän suhteensa väkivaltaan. Ajatus siitä, että onko väkivalta hyväksyttävä keino tai ehkä jopa ainoa keino saada aikaan se kansallinen vallankumous, joka johtaa siihen kansalliseen uudesti syntymään, jota kaikki fasistit viime kädessä tavoittelevat. Otetaanpa seuraava. Mussolinin liike Italiassa oli ensimmäinen leimallinen ja nimen koko poliittiselle suuntaukselle antanut liike, mutta fasistisia liikkeitä syntyi jo maailmansotien välisellä ajalla käytännössä jokaiseen Euroopan maahan. Niistä yleensä muistetaan vain ne, erityisesti Saksan ja Italian fasistiset liikkeet, jotka pääsivät valtaan saakka ja jotka olivat sillä tavalla menestyneitä. Suurin osa fasisteista joutui omankin aikansa poliittiseen marginaaliin, tai ainakaan eivät päässeet valtaan siinä mielessä kuin mitä he itse tavoittelivat. Yleisesti ottaen voidaan sanoa, että fasistiset liikkeet oli epäonnistumisia, mutta koska Mussolinin ensin ja sitten Hitlerin esimerkki on niin karmaiseva, niin se jälkikuva fasisteista on jäänyt varmaan vähän toisenlaiseksi, hyvästä syystä. Mutta näitä kaikkia liikkeitä siitä maasta riippumatta, missä ne toimi ja heidän niin kuin poliittisesta menestyksestään huolimatta, niin heidän ajatteluaan leimasi tietynlaiset samat toistuvat piirteet.
vastavalistuksesta kumpuava antiliberalismi ja autoritaarisuus oli kaikille yhteistä. Kaikki nämä liikkeet oli äärinationalistisia. Palattiin siihen jo 1800-luvulta niin kuin hyvin tuttuun ajatukseen siitä, että kansakunnilla pitää olla luonnolliset rajat, jotka itse luonto on asettanut. Suomessa jopa Snellman oli puhunut Suomen luonnollisista rajoista, jotka ulottuu kaikkialle sinne, missä suomen kieltä ja sen sukukieliä puhutaan. Ja tämän kaltainen ajatus ja ymmärrys kansallisvaltion ytimestä jätti Eurooppaan valtavan määrän tyydyttymättömiä kansallisvaltioita. Sellaisia valtioita, joiden nationalistit katsoivat, että rajat eivät ole siellä, missä niiden pitäisi olla. Me tunnetaan tämä ajatus Suomesta hyvin Suur-Suomen käsitteen kautta. Sellaisena ajatuksena, että Suomen rajat on siirrettävä jonnekin. Suur-Suomen sisältö vaihteli hyvin suuresti. Välillä siihen saattoi kuulua alueita Ruotsin länsipohjaa ja Norjan Ruijaa myöten, Kuola, mutta jopa Viro. Mutta vähintään siihen olisi kuuluttava Itä-Karjala. Ja oli selvää, että kun Eurooppa oli täynnä tämän kaltaisia valtioita, joissa kaikissa oltiin sitä mieltä, että omat rajat on liian ahtaat, niin se oli resepti erilaisille konflikteille, koska ne kaikki kansallisvaltiot eivät voineet niin kuin saada luonnollisia rajojaan tyydytettyä yhtä aikaa. Se, mikä oli toiselta, mikä toiselle tuli, niin se olisi ollut joltain toiselta pois. Edelleen kaikkia maailmansotien välisiä fasistisia liikkeitä leimasi niiden yhteinen omaisuus, eli palingeneettinen myytti. Ajatus siitä, että se kadotetuksi tai uhatuksi uskottu sisäinen yhtenäisyys on löydettävissä ja se löytyy kansallisen vallankumouksen kautta. Ja esimerkiksi suomalaisessa äärinationalismissa näkyi selkeästi se ajatus, että kunhan se kansallinen vallankumous saataisiin toteutettua, kun se sisäinen vihollinen saataisiin lyötyä, saataisiin kommunistit hiljaisiksi sisällissodan perintö sijaansa, niin sen jälkeen voitaisiin toteuttaa sen uudesti syntyneen, voimistuneen kansakunnan voimin Suur-Suomen luominen, jota pidettiin suomalaisen nationalismin päätavoitteena. Kaikkialla fasistisia liikkeitä se ajava voima oli maailmansodan läpikäynyt eurooppalainen sotasukupolvi. Väki, jonka sota ja erityisesti Saksan tapauksessa, mutta pitkälti myös Italian tapauksessa, niin sitten tappio oli radikalisoitunut, joka oli tottunut väkivaltaan rintamalla, tottunut sellaiseen ajatukseen, että sodan läpikäyneillä veteraaneilla oli suurin oikeus päättää siitä, minkälaiseksi sodan jälkeinen yhteiskunta muodostettaisiin. Myös Suomessa eurooppalaisen sotasukupolvi syntyi ihan samalla tavalla kuin muissakin maailmansodan läpikäyneissä eurooppalaisissa maissa. Suomalaisilla oli valtava määrä tilaisuuksia päästä maistamaan sotaa joko suurvaltojen armeijoissa, myös jääkäriliikkeen kautta, sittemmin Suomen sisällissodassa ja viimeksi vielä sitten heimosotina tunnetuissa konflikteissa, jotka käytännössä kaikki liittyi Venäjän sisällissotaan. Nämä kaikki tarjosi tilaisuuksia suomalaisille myös radikalisoitua ihan samoilla mekanismeilla ja samalla tavalla ja samanlaisilla lopputuloksilla kuin heidän eurooppalaiset aateveljensä. Samaan aikaan, kun fasistiset liikkeet kaikkialla puhuivat kansallisesta uudesti syntymisestä ja sen seurauksena koittavasta ihanasta tulevaisuudesta, ne kaikki saarnas myös sitä, että nykyhetki oli mätä, nykyhetki oli rappiolla ja yhteisö ja niiden elämäntavat oli uhattuna. Se saattoi ilmetä erilaisina demografisina paniikkeina, jossa ajateltiin, että kansakunnan olemus on pian menetetty, koska joku ei-toivottu ryhmä lisääntyy niin nopeasti, että jäämme jalkoihin.
tyypillistä sille oli myös nostalgian politiikka. Puhuttiin menneisyydestä ikään kuin jonain niin kuin kadotettuna onnelana ja projisoitiin sinne menneeseen aikaan jokin sellainen niin kuin toivottava tulevaisuuden tila ja esitettiin, että joskus menneisyydessä se on vallinnut. Nämä oli yleensä hyvin epähistoriallisia tällaiset niin kuin kuvitelmat menneisyydestä, mutta ei se tuntunut kannattajia haittaavan. Toinen aivan keskeinen komponentti fasistien maailmansotien väliselle ajattelulle oli usko sisäiseen viholliseen. Sen lisäksi, että kansakuntaa ja yhteisöä saattoi uhata ulkoinen vihollinen, niin sen kansallisen vallankumouksen, kansallisen uudesti syntymän ehto oli, että ensin on lyötävä nimenomaan sisäinen vihollinen. Kommunistit, vasemmisto, liberaalit, naisasialiike, kaikki tällaiset kelpas esimerkiksi sisäisestä vihollisesta, joka oli murskattava, jotta se kansakunnan yhtenäisyys voitaisiin saavuttaa ja ne suuremmoiset ulkoiset tavoitteet sitten sen myötä. Kaikki fasistiset liikkeet unelmoivat kansakunnasta, joka olisi puhdas tällä tavalla ja joka olisi yhtenäinen kansan kokonaisuus, orgaaninen yhteisö, joka käsittäisi ei ainoastaan nyt elävät sukupolvet, vaan myös menneet sukupolvet ja vielä tulevat. Sellainen ymmärrys kansakunnasta jonain niin kuin yksilöä ja ihmistä paljon suurempana asiana, jonka puolesta yksin olisi arvokasta elää ja kuolla. Maailmansotien väliset fasistiset liikkeet joutui myös vastaamaan sitten kansainvälisen sosialismin haasteelle ja ne poikkeuksetta päätyivät hylkäämään sosialistisessa liikkeessä vallitsevat ajatukset internationalismista, kansainvälisyydestä, siitä, että tärkeämpää oli oikeasti työtä tekevien luokkien yhtenäisyys kansallisuusrajoista riippumatta kuin sitten se kansallinen yhteisö. Samoin hylättiin oppi luokkataistelusta, jonka mukaan sitten työväen vallankumous koittaisi sen tuloksena, että työväki kaikkialla yhdistyisi taisteluun riistäjä luokkia vastaan. Tulos oli, niin kuin vaikka Hitlerin Saksassa, erää jonkinlainen yleensä niin kuin fasistinen sosiaalivaltio, jossa ajateltiin, että kyllä valtiolla on velvollisuuksia ja tehtäviä kansalaisia kohtaan, ja valtion pitää huolta kansalaisista, mutta tiukasti kansallisuusrajoja ylläpitäen. Eli se kansan kokonaisuuden, kansan yhteisö oli se, joka siihen katsottiin arvokkaaksi kuulumaan, niin sillä oli sitten oikeus myös erilaisiin etuuksiin. Kaikki maailmansotien väliset fasistiset liikkeet myös oli, voi sanoa, niillä oli ehkä päähän pinttymänäkin valtio- ja poliittisen vallan otto hyvin niin kuin konkreettisin tavoin. Suomessa Lapuan liike ja sen edeltäjät kerta toisensa jälkeen päätyivät suunnittelemaan erilaisia kaappauksia, joilla valtio otettaisiin omaan komentoon. Se suuri esikuva tässä oli nimenomaan Mussolinin fasistien marssi Roomaan, jolla sitten pakotettiin ensin Italian kuningas hyväksymään Mussolini pääministeriksi. Se oli, siitä tuli niin maailmansodan välisille suomalaisillekin fasisteille niin kuin se poliittisen toiminnan kanava, joka toisi todella sitten käytännössä sen kansallisen vallankumouksen. Ja paras esimerkki siitä yrityksestä se käytännössä toteuttaa oli Lapuan liikkeen talonpoikaismarssi. Joukkoliikkeen tavoite oli oltava poliittisen vallan tavoittelu, mutta samalla sitten fasistiset liikkeet usein toimivat myös normaalissa politiikassa poliittisina puolueina. Mutta silloinkin tavoite oli vallanotto, eikä suinkaan niin poliittiseen prosessiin tai demokratiaan normaali osallistuminen. Maailmansotien välisellä ajalla voi puhua myös korporatismin aallosta,
josta tuli erityisesti Italiassa Mussolinin fasistien niin kuin kilpaileva yhteiskuntateoria, jolla oli tarkoitus vastata nimenomaan sosialismin haasteeseen. Korporatismi tarkoitti sitä, että yhteiskunta olisikin järjestetty luokkien sijaan erilaisiin eturyhmiin, ja viime kädessä huipulla valtio ja johtaja olisivat olleet ne, jotka ratkaisivat ristiriidat, niin että esimerkiksi sellaiset asiat kuin lakko tai ammattiyhdistysliike jäisivät historiaan. Tuloksena olisi yhteiskunnallinen harmonia. Ja kuten Roger Griffin on usein painottanut, niin se mitä kaikki fasistiset liikkeet aivan viime kädessä tavoittelivat, oli uuden yhteiskunnan synnyttäminen ja sen myötä uuden ihmisen luominen asuttamaan sitä uutta tulevaisuuden toiveyhteiskuntaa. Mennään seuraavaan. Mä viittasin jo ajatukseen siitä, että maailmansodan läpikäyneet rintamaveteraanit, heidän keskuudessaan syntyi ajatus siitä, että rintamaveteraaneilla olisi tämän koettelemuksen läpikäyneinä niin muita suurempi oikeus myös päättää yhteiskunnan tulevaisuudesta. Mussolini itse nimitti sitä sanalla trincerocrazia, joka tarkoitti sitä juoksuhautojen miesten valtaa. Nämä rintamamiehet oli se joukko yhteiskunnassa, joka olisi taistelunsa kautta etuoikeutettu päättämään tulevaisuudesta. Jos Suomessa joku edusti tätä ajattelua, niin se henkilö epäilemättä ennen muita oli tässäkin kuvassa esiintyvä Martti Pihkala, joka tosiaan jo vuonna 1918 oli julkaissut oman pamflettinsa Tulevaisuuden Suomesta, jossa fasistisen ajattelun pääpiirteet on kaikki tunnistettavissa. Pihkala näyttää tässä kuvassa huomattavan vakavalta. Se ehkä johtuu siitä, että hänen veljensä Tahkokin kuvaili häntä täydellisen huumorintajuttomaksi ihmiseksi. Mutta Pihkala oli visionääri ja äärioikeiston organisaattori hyvin näkyvällä tavalla, ja hänen kirjoituksensa ja hänen toimintansa maailmansotien välisenä aikana ei jätä paljon arvailun varaan. Ja jos joku Suomessa, niin se oli Pihkala ja hänen kaltaisensa, jotka täydellisesti hyväksyivät sen ajatuksen siitä, että rintamamiehuus oli velvoittava ja aateloittava kokemus, joka oikeutti heidät esiintymään niin kuin kansakunnan ja isänmaan edunvalvojina. Pihkala oli tietysti taistellut Valkoisen armeijan riveissä niin kuin niin moni muu, mutta hän edusti kyllä valkoistenkin piirissä aivan tiettyä ryhmää, nimenomaan sitä ryhmää, josta sitten myöhemmin syntyivät suomalaiset fasistit, ja jotka myöhemmin pyrkivät kyllä retoriikassaan kuvaamaan itsensä nimenomaan Valkoisen armeijan sieluna ja Valkoisen Suomen edunvalvojina, mutta jotka samalla pyrkivät peittämään näkyvistä sen tosiasian, että se Valkoinen armeija 1918 oli ollut hyvin, hyvin heterogeeninen kokonaisuus. Ja sitä ei oikeastaan yhdistänyt juuri mikään muu kuin sosialistisen vallankumouksen ja punaisten torjunta. Ja sen takia ei ollut yllättävää, että niin pian kuin sotilaallinen ratkaisu sisällissodassa oli syntynyt, niin myös valkoisen rintaman rivit alkoivat rakoilla ja erilaiset mielipideerot tulla esiin. Ja tämä oli Pihkalan kaltaisille veteraaneille ja rintamamiehille traumaattinen kokemus, johon he palasivat maailmansotien välisenä aikana kerta toisensa jälkeen. Tässä tekstinä on toisen valkoisen veteraanin ja itsensä rintamamieheksi mieltäneen henkilön, sitten kuuluisaksi tulleen Vihtori Kosolan myöhempi kuvaus, jonka luen tässä, koska teksti ei varmaankaan ehkä näy kaikille sinne kotiin saakka. Lainaus alkaa.
vapaussodan raskaina, muistorikkaina päivinä meillä oli ollut suuri, jalo, yhdistävä pyrkimys. Valkoinen Suomi. Mutta kun talonpoikaisarmeijan miehet marssivat kotiinsa arkitöihinsä toteuttamaan omalta kohdaltaan tätä päämäärää, saivat he piankin tuta, että valkoisen Suomen asemasta oli nouseva puolue Suomi. Se repi ja raateli rikki ne siteet, joiden me olimme toivoneet pysyvän katkeamattomina. Lainaus päättyy. Kosola sanallistaa tässä hienosti sen tunteen, josta juuri puhuin. Sisällissodan aikainen tunne siitä, että ollaan lopultakin luomassa uutta kansakuntaa ja uutta yhteiskuntaa menossa eteenpäin suurena yhtenäisenä joukkona, joka sitten osoittautuikin illuusioksi niin pian kuin aseet olivat vaienneet. Se Suomen tasavalta, joka sitten kesällä 1919 syntyi, oli nimenomaan Kosolan ja Pihkalan kaltaisille valkoisille rintamamiehille karmaiseva pettymys ja kauhistus. Siellä kohta olivat sosialistit takaisin poliittisessa toiminnassa, siellä sinne ei saatu kuningasta, siitä maasta tuli tasavalta, jossa aika tuntui menevän poliittiseen riitelyyn sen sijaan, että oltaisiin yhtenäisesti oltu etsimässä heidän näkynsä mukaista yhtenäistä kansakuntaa ja toteuttamassa sen suurimpia pyrkimyksiä. Se oli se puolue Suomi, jota vastaan Pihkalan ja Kosolan kaltaiset valkoisten kaikkein äärimmäisintä suuntausta edustaneet henkilöt sitten maailmansotien välisellä aikana käänsivät energiansa. Mennään seuraavaan. Mikä se sitten oli? Mikä se olisi ollut se valkoinen Suomi, josta nämä henkilöt puhuivat? Sitä koskaan varsinaisesti täsmällisesti määritelty, mutta jonkinnäköisen käsityksen siitä voi todella saada vaikkapa Pihkalan keväällä 1918 julkaisemasta pamfletista. Se olisi ollut kuriyhteiskunta, jossa olisi vallinnut tiukka hierarkia yhteiskuntaluokkien välillä, jossa jokaisella olisi ollut lähinnä velvollisuutensa vähemmän oikeuksia. Pihkala hahmotteli tässä pamfletissaan ajatuksia siitä, miten armeijasta täytyy tulla se ensimmäinen koulu, jossa erityisesti työväestöstä kurilla ajetaan ulos kaikki taipumus sosialismiin ja ammattiyhdistystoimintaan. Pihkala hahmotteli myös ammattikoulutusta, joka olisi ollut sitten seuraava askel, jossa työväki, joka niin äskettäin oli osoittautunut petolliseksi ja epäluotettavaksi, jossa heidät koulutettaisiin uudelleen uuden kansakunnan jäseniksi, ammattitaitoisiksi työläisiksi, jotka tietäisivät paikkansa ja tyytyisivät siihen. Pihkala oli myös, voi sanoa, että puritaani tai sanotaan sukupuoliajattelultaan äärimmäisen vanhoillinen henkilö, jolle oli sitten kauhistus vaikkapa Helsingin yöelämän sinänsä normaalit piirteet, joita vastaan hän jaksoi kirjoituksissaan leimuta. Viime kädessä Pihkala oli ehkä uskonnollinen ajattelija myös, joka puhui siitä, miten puhdistunut ja puhdistettu Suomen kansa jonain päivänä saisi käydä Jumalan kasvojen eteen ja kohota jonnekin niin kuin inhimillistä sijaansa korkeammaksi. Oli se valkoinen Suomi sitten, mitä sillä itse kukin sitten tarkoittikin, niin ehkä oleellisempaa oli, että nämä Pihkalan ja Kosolan kaltaiset valkoiset radikaalit kaappasi sen asian, tai ainakin yritti kaapata sitä yksityisomaisuudekseen. Voi sanoa, että ei sillä valkoisella Suomella niin kiihkeitä ajajia ollutkaan kuin nämä henkilöt, joille se nimenomaan tarkoitti sitä tulevaa, koittavaa, uutta yhteiskuntaa, uutta kansakuntaa. Muille myös vuoden 18 valkoisten pääjoukolle riitti kyllä enemmän tai vähemmän sellainen Suomen tasavalta, jossa pidettiin nyt huolta siitä, että kommunistit eivät aivan hypi silmille
ja jossa voi vapaasti harjoittaa elinkeinoja. Mutta sinne valkoisten äärimmäiselle laidalle sinne alkoi hyvin pian sisällissodan tai vapaussodan, niin kuin he sitä kutsuivat, päätyttyä, niin syntyä järjestöjä, jotka olivat suomalaisen fasismin, voi sanoa maailmansotien välisen ajan selkäranka. Ensimmäinen ja ehkä yksi mielenkiintoisimmista niistä oli yhtymä Vientirauha, joka perustettiin jo vuonna 1920. Perustajina oli muutaman vientiteollisuuden tärkein johtaja. Yhtymän Vientirauhalla ei varsinaisesti ollut aatteellista sisältöä, mutta siitä tuli tulevien suomalaisten fasistien, voi sanoa, semmoinen eräänlainen niin kuin formatiivinen kokemus. Vihtori Kosola teki töitä Vientirauhan parissa ja sen johtajaksi löytyi sitten yllätys Martti Pihkala ja niinpä koko järjestöä ryhdyttiin puhekielessä nimittämään yleensä Pihkalan kaartiksi. Se, mistä yhtymä Vientirauhassa oli kysymys, oli lakkojen murtamisesta. Ja jos lakot saataisiin murrettua, niin siitä olisi, paitsi että siitä olisi suuri hyöty vientiteollisuudelle, joka oli usein viennistä, tai oli riippuvainen viennin sujuvasta toiminnasta, niin sillä saataisiin murrettua myös sosialistisen ammattiyhdistysliikkeen valta. Ja nämä molemmat asiat kyllä kiinnostivat suuresti vientiteollisuuden johtoa. Vientirauha pyrki värväämään kortistoonsa lakonmurtamistoimintaan valmiita henkilöitä, jotka sitten lakon sattuessa kutsuttaisiin töihin. Tämä toiminta ei mitenkään ollut Suomessa keksittyä, vaan siltä löytyi runsaasti esimerkkejä esimerkiksi Ruotsista, jossa sitten jo 1900-luvun alussa oli kokeiltu lakonmurtajatoimintaa. Itse asiassa ruotsalaiset olivat jo siinä 20-luvulla siirtymässä pois oman lakonmurtajatoimintansa huippukaudesta, mutta Suomessa se koettiin vasta 20-30-luvulla. Mutta käytännössä Vientirauhan kortistoon tuli valkoisia veteraaneja ja heihin samaistuvaa väkeä, joka sitten oli valmis käymään työtaistelutilanteissa sosialistisen ammattiyhdistysliikkeen etuja vastaan hyvin konkreettisesti. Toinen samanlainen ilmiö, joka 20-luvulla rupesi näkymään, oli yritys synnyttää valkoinen ammattiyhdistysliike kilpailemaan työväenliikkeen ja sosialistisen ammattiyhdistysliikkeen kanssa. Näitä erilaisia valkoisia ammattiyhdistyksiä syntyi ja synnytettiin epälukuinen määrä. Niille tyypillistä oli kyllä se, että ne jäi aika lyhytikäisiksi ja käytännössä epäonnistui, mutta tämä oli merkittävä signaali myös siitä, että nimenomaan ammattiyhdistysliike koettiin täällä sanotaan valkoisten äärilaidalla ja sitten teollisuuden johdossa siksi pääviholliseksi. Mutta varsinaisesti sitten sellainen suomalaisen fasismin järjestökentän hahmottuminen alkoi 20-luvun lopulla, jolloin valkoiset rintamamiehet ryhtyivät järjestäytymään valtakunnalliseksi organisaatioksi, josta tuli sitten Vapaussodan rintamamiesten liitto vuonna 1929. Ja tässä kohtaa on hyvin tapahtumarikas, kiivas vaihe, jossa synnytellään sellaista joukko-organisaatiota, josta sitten myöhemmin tuli Lapuan liike. Sen edeltäjiä oli lyhytikäiseksi jäänyt Lalliliitto ja sitten Suomen Lukko, joka perustettiin lähinnä koordinoimaan joukkoliikkeen organisoitumista. Se todellinen iso onnistuminen tuli sitten loppuvuodesta 1929 ja alkuvuodesta 1930, kun Lapuan liike todella syntyi maanlaajuiseksi, laajaa aitoa kannatusta nauttineeksi
joukkoliikkeeksi. Lapua-liikkeen yhteydessä on syytä mainita se, että hyvin varhaisesta vaiheesta lähtien niin sillä oli merkittäviä tukijoita elinkeinoelämässä, jotka järjestäytyivät Rudolf Waldenin johdolla niin sanotuksi ryhmä Waldeniksi. Pitivät kokouksia Helsingissä ja maksoivat sitten Lapua-liikkeen kuluja niin, että talonpoikaismarssin kustansi periaatteessa vientiteollisuus. Lapua-liike on kaikkein tunnetuin suomalaisen fasismin ilmentymistä. Se liike niin kuin aatteelliselta sisällöltään jäi loppujen lopuksi aika epämääräiseksi, mutta jos katsoo sitä väkeä, joka liikkeen johtopaikoille valikoitui, niin sitten se sit käy selvemmäksi, että minkälainen se aatteellinen ydin oli. Siitä huolimatta mutta kuitenkin niin liikkeen massakannatus ei perustunut fasismin oppien omaksumiselle, vaan nimenomaan sille, että liikkeelle löytyi hyvin semmoinen ymmärrettävä, hyvin laajasti jaettu johtoteema, joka oli poliittisen vasemmiston ja erityisesti kommunismin vastustaminen. Niin kuin tämän teeman nimissä hyvin suuri joukko suomalaisia oli valmis lähtemään ainakin joillain ehdoilla Lapua-liikkeen mukaan. Ja hetkeksi se onnistui. Liikkeen huippukohta tuli oikeastaan sitten jo kesällä 1930 talonpoikaismarssin myötä. Ja sen jälkeen sen prospektit alkoivat nopeasti heiketä. Liike ryhtyi yhä korostuneemmin sitten käyttämään väkivaltaa ajakseen tavoitteitaan ja radikalisoitui tällä tavalla. Ja silloin se massakannatus alkoi myös rapautua. Yhä useampi tuli siihen tulokseen, että ei näillä keinoilla. Ja eräänlainen joutsenlaulu oli sitten Mäntsälän kapina kevät-talvella 1932, jossa liikkeen johto uskoi vielä voivansa toteuttaa Suomessa vallankaappauksen suojeluskuntien voimalla. Ja jälleen kerran he joutuivat pettymään. Suojeluskunnista lähti mukaan vain murto-osa ja kapina kuivui sitten kokoon. Kaiken lisäksi sen kapinan kukistamisessa oli merkittävä osa nimenomaan presidentti Svinhuvudilla, joka kuitenkin oikeiston parissa oli laajalti mielletty niin omaksi mieheksi. Lapua-liike jatkoi sitten toimintaansa vielä isänmaallisen kansanliikkeen nimellä poliittisena puolueena, mutta se on sitten jo toisenlainen tarina, johon ei enää liittynyt sitä massakannatuksen huumaa eikä sitä niin kuin menestyksen mahdollisuutta. Kuva, joka tässä on kuvituksena, on Vapaussodan 20-vuotisjuhlan kunniaksi julkaistu suomalainen postimerkki, ja se osoittaa jotain siitä, millä tavalla nämä valkoiset rintamamiehet, jotka sitten ajautui kaikkein radikaaleimpiin joukkoihin, minkälaisina he näkivät itsensä. Siinä on suomalainen talonpoikaisarmeijan sotilas, jolla on päällään kotikutoiset vaatteet, lapikkaat ja karvalakki. Ja hän on ottanut kiväärin käteensä puolustaakseen sitä, mikä on kaikkein arvokkainta kotiaan, uskontoaan ja isänmaata. Ja tämä on jollain tavalla kiteytti sen ajatuksen siitä, että mikä olisi sen valkoisen Suomen ydin. Kun Lapuan liikkeen niin kuin massaliikekausi oli nopeasti tullut ja nopeasti ohi, niin jäljellä oli enää sitten pitkä 30-luvun loppu, jonka aikana sitten osa liikkeeseen osallistuneista radikalisoitui entisestään. Otetaan seuraava kuva. Tämä kuva on Arvi Kalstan Suomen kansan järjestön kokouksesta. Jos tekstit ei näy, niin siellä takaseinällä on Kalstan käyttämä hakaristitunnus ja Herää Suomi-tunnuslause. Ja iskulause työmies vapaaksi juutalais-marksilaisuuden valheesta.
Karlstad oli mannermainen kansallissosialisti, joka oli innostunut nimenomaan Hitlerin fasistisesta liikkeestä Saksassa jo ennen kuin liike kykeni pääsemään valtaan. Ja tietoisesti yritti synnyttää Suomessa samankaltaista joukkoliikehdintää itsensä ympärille. Hakaristitunnus, herää Suomi oli suora käännös kansallissosialistien käyttämästä Deutschland erwache -iskulauseesta. Samoin tämä työmies vapaaksi juutalaismarksilaisuuden kahleista oli suoraan poimittu kansallissosialistien retoriikasta, jossa keskeisenä ajatuksena oli usko juutalaisten maailmanlaajuiseen vaikutusvaltaan ja maailmanlaajuiseen salaliittoon. Kansallissosialistien propaganda koko ajan esitti asiat niin, että sekä kommunismi että suurkapitalismi ovat saman salaliiton eri puolia. Toinen hallitsee Yhdysvaltoja, toinen hallitsee Neuvostoliittoa, mutta molempien taustalla on yksi ja ainoa giganttinen juutalaisten maailmanlaajuinen salaliitto. Ja sen salaliiton murskaaminen olisi elinehto sille, että Saksa voisi elää, että Saksa voisi toteuttaa oman kansallisen vallankumouksensa ja päästä siihen tavoiteltuun kansalliseen suuruuden aikaan. Karlstadin kaltaisten liikkeiden, samanlaisia liikkeitä syntyi Suomeen myös hyvin suuri määrä. Suurin osa niistä oli lyhytaikaisia ja menestys jäi vaatimattomaksi. Mutta tämä on kiinnostava vaihe sen takia, että se mikä aikaisemmin oli ollut kansainvälisen fasismin niin kuin se ehdottomasti tärkein johtotähti, eli nimenomaan Mussolini ja Mussolinin liikkeen menestys ja Mussolinin suosima retoriikka, niin se alkoi siinä 30-luvun alussa viimeistään Hitlerin valtaan nousun myöten, se korvautui nimenomaan kansallissosialismilla. Hitleristä tuli se menestyneen fasistipoliitikon kuva ja se ihanne, johon katsottiin. Ja melkein yhdessä yössä myös suomalaiset fasistiset liikkeet ryhtyi suosimaan kansallissosialistien symboliikkaa ja kansallissosialistien retoriikkaa siinä, missä he aikaisemmin olivat saattaneet puhua itsestään fasistein. Otetaan seuraava kuva. Suomeen syntyi tosiaan hyvin suuri määrä erilaisia, yleensä pikkuruisia tai vielä pienempiä, nimenomaan kansallissosialistisia liikkeitä, jotka kaikki lupas suuremmoista tulevaisuutta. Tässä Teo Snellmanin kansallissosialistisen työjärjestön pamfletissa näkyy hyvin fasismin keskeinen ideologinen sisältö. Siellä taivaanrannan takaa nousee punainen aurinko, jota koristaa hakaristitunnus, suomalaisen uudesti syntyneen kansakunnan symbolina. Keskellä kuvaa kolme seppää takoo uutta yhteiskuntaa ja uutta kansakuntaa, joita edustaa myös vasemmalla näkyvä sotilas, kansalaissotilas, joka pitelee lippua ja kivääriä, ja toisaalta sitten toisessa reunassa äiti ja lapsi. Kuvaten myös sitä tiukkaa yhteiskunnan jakoa sekä hierarkiaan että sukupuolirooleihin. Kunnia, uskollisuus ja velvollisuus on kansakunnan keskeisiä arvoja tämänkin kuvan mukaan. Voi sanoa, että vielä ehkä sitten talvisota erityisesti oli formatiivinen kokemus. Muun muassa Teo Snellman kirjoitti talvisodan jälkeen siitä, että miten talvisodassa niin kuin hänen liikkeensä oppi oli lopullisesti todistettu oikeaksi, ja että miten talvisota oli ollut niin kuin kansakunnan voimannäyttö, josta sitten päästäisiin nopeasti vielä nimenomaan siihen kansalliseen vallankumoukseen ja lopulliseen voittoon. Mutta mennään eteenpäin. Sota päättyi niin kuin se päättyi, ja sitä meidän ei tarvitse tässä sen enempää käsitellä,
Mutta käytännössä yhdessä yössä olosuhteet fasistisille liikkeille myös Suomessa muuttuivat dramaattisesti. Maailmansodan jälkeisessä Suomessa, jota leimasi tietysti Neuvostoliiton jatkuva läsnäolo, YYA Suomessa ei ollut enää mitään mahdollisuuksia toimia vanhankaltaisten symbolien alla tai julkisesti fasistina. Se, joka sitä yritti, kuten heistä kaikkein tunnetuin, Pekka Siitoin, joka tässä on nähtävästi Turussa kuvattu 1970-luvulla, niin heillä oli tarjolla ainoastaan marginalisoituminen ja pellen osa. Siitä huolimatta, että Siitoin kykeni kyllä ihan oikeaan väkivaltaan, mutta tuskin häntä kukaan otti erityisen vakavasti, eikä hänen liikkeellään tietysti ollut sen ajan Suomessa mitään mahdollisuuksia varsinaisesti menestyä. Mutta ajat muuttuivat. Mennään eteenpäin. Puhutaan sitten tämä loppuosa hetki siitä, että missä suomalaiset fasistiset liikkeet on tänään, mitä he tänään ajattelevat ja mitä he tänään puhuvat. Tämä kuva on pari vuotta sitten otettu Turussa, siellä taustalla taitaa erottua tuomiokirkko. Kaikki kuvassa olevat henkilöt eivät ole suomalaisia, siinä on myös pohjoismaisia uusnatseja, mutta itse kuva alleviivaa aika hyvin sitä tosiasiaa, että fasistiset liikkeet ja fasistinen ajattelu ei ole mennyt mihinkään. Se on ollut koko ajan kuplinut välillä äänekkäämmin ja välillä vähemmän äänekkäästi yhteiskunnan pohjavirrassa. Ja nyt se on luonamme taas. Vähän muuttunein painotuksin, mutta kuten väitän, niin aatteellisesti muuttumattomiin keskeisiin sisällöihin. Mennäänpä eteenpäin. Demokratia on lyötävä demokratian aseilla, kirjoitti Adolf Hitler teoksessaan Taisteluni. Ja samaa ajatusta toisen maailmansodan jälkeiset fasistiset liikkeet ovat pyrkineet toteuttamaan. Tässä on jo aiemmin esittelemään poliittiseen kaavioon suhteutettuna joitakin viimeaikaisia sekä suomalaisia että ulkomaisia poliittisia liikkeitä ja puolueita. Tänne oikeistopopulismin kenttään olen asemoinut Suomen maaseudun puolueen, joka aikanaan oli hyvinkin tyypillinen oikeistopopulistinen liike, ja sellaisena aloittaneen perussuomalaisen puolueen, joka vuoteen 2017 puolueenajannukseensa saakka katsoisin edustavan aika normaalia eurooppalaista oikeistopopulismia. Mutta sitten tapahtuu jotain. Jussi Halla-ahon tultua puheenjohtajaksi vuoden 2017 kesällä, jonka jälkeen puolueen koko linja ja kielenkäyttö siirtyi selvästi oikeistoradikaaliin suuntaan. Tähän samaan kategoriaan on sijoittanut myös Suomen Sisun, joka on pääasiassa perussuomalaisten sisällä vaikuttava aatteellinen keskustelukerho. Ja sitten sellaisia eurooppalaisia aikalaispuolueita kuin vaikka Saksan Alternative für Deutschland, joka myös perussuomalaisilla on ollut tärkeä esikuva, ja Ranskasta Front National, Rassemblement National -liikkeen, joka on siirtynyt kanssa, voi sanoa ehkä enemmän vielä radikaalista suunnasta sitten tänne oikeistoradikalismin kenttään. Oikeistoekstremistisistä liikkeistä tänä päivänä voi suomalaisista esimerkkeistä mainita nykyään jo sitten kielletyn pohjoismaisen vastarintaliikkeen, yhteispohjoismaisena esiintymään pyrkivän uusnatsiliikkeen, joka tavoittelee pohjoismaista yhteistä valtiota, ja sitten samalla tavalla uusnatseihin tiukasti kytkeytyvän Soldiers of Odin katupartioliikkeen. Kreikasta löytyy sitten
jokin aika sitten vielä parlamentaaristakin menestystä nauttinut uusnatsiliike Kultainen aamunkoitto, joka on hyvä esimerkki siitä tavasta, jolla myös oikeisto-ekstremistiset liikkeet hakeutuu sitten parlamentaariseen politiikkaan ajakseen tavoitteitaan myös sitä kautta, mutta ilman mitään vilpitöntä aikomusta oikeasti osallistua demokraattiseen prosessiin. Otetaanpa seuraava. Paljon on pysynyt samana, mutta moni asia on myös muuttunut. Yksi ehkä niin kuin keskeisin muutos, jos vertaa maailmansotien välisen ajan fasistisiin liikkeisiin myös Suomessa, on se, että se lopullinen päätavoite on muuttunut vähemmän konkreettiseksi. Suomalainen fasismi ei tänä päivänä enää tosissaan puhu Suur-Suomesta. Se ei ole sellainen tavoite, jota tavoiteltaisiin ihan oikeasti. Toisin kuin vielä maailmansotien välisenä aikana. Suomi on siinä mielessä muuttunut heidänkin silmissään tyydyttämättömästä tyydytetyksi kansallisvaltioksi. Samoin on hämärtynyt se herkeämätön ajatus valtiovallan saamisesta käsiin. Suomalaiset fasistiset liikkeet kuitenkin tänä päivänä eivät ole massaliikkeitä, jolloin sitten ajatukset siitä, että miten valta kaapataan, niin ne ei ole oikein niin kuin relevantteja. Samoin on ehkä epävarmuutta enemmän siinä, että miten valtio ilmenee kansakokonaisuuden etujen ajajana ja sen ilmentymänä. Kolmas erittäin merkittävä temaattinen muutos on ollut Venäjän aseman ja Venäjä-kuvan muuttuminen myös suomalaisen äärioikeiston ja suomalaisten fasististen liikkeiden silmissä. Se, mikä maailmansotien välisenä aikana oli se kansakunnan pahin ja viimeinen arkkivihollinen, niin senkin kohdalla vallitsee nykyään hämmennys. Osa väestä ihailee aidosti Putinia ja hänen hallintoaan sen antiliberalismin takia, ja osa taas sitten ei, mutta yhtenäistä linjaa Venäjään ei enää löydy. Lisää hämmennystä tuo se, että Venäjän länteen suuntaama propaganda on myös äärioikeiston ja fasististen liikkeiden suosiossa, ja sitä usein käytetään hyväksi, vaikka sitten ei välttämättä niin kuin itse olla erityisen venäjämielisiä, mutta ne Venäjän propagandan keskeiset teemat, että läntiset yhteiskunnat on mätiä ja läntisiin poliittisiin järjestelmiin ei voi luottaa kansalaisten etujen ajajina, niin ne sopii hyvin myös fasisteille. Salaliittoteorioissa, jotka on kaikkien fasististen liikkeiden maailmankuvan perusta, niin niissäkin on tapahtunut jonkun verran kehitystä. Siinä, missä antisemitismi sinänsä ei ole unohtunut mihinkään, eikä usko juutalaisten salaliittoon, niin sen rinnalle on tullut uusia kehitelmiä, joista islamofobia on varmasti merkittävin. Ajatus siitä, että muslimit kaikkialla muodostaa jonkinlaisen niin kuin lännen ja valkoisen rodun tuhoamiseen vihkiytyneen yhteisön, niin se on hyvin keskeinen. Toinen viime aikojen piirre on ollut se, että kaikki läntiset fasistiset ja äärioikeistoliikkeet on pyrkineet tietoisesti hakemaan koronaa ja rokotedenialistien suosiota ja imuroimaan näitä ihmisiä osiksi omia liikkeitään. Ja pitkälti siinä onnistuneetkin. Se kysymys, joka edelleen tietysti sitten pysyy, on usko siihen, että yhteisö on jotenkin kohtalokkaan rappeutumisen edessä, ja se rappeutuminen täytyy torjua lyömällä ennen kaikkea sisäinen vihollinen. Ja sitä kautta päästä sitten yhteisölliseen uudesti syntymiseen. Ja sitten seuraava. Lomittuneisuus on keskeinen
piirre täällä kaikkein niin kuin äärimmäisemmässä radikaalikentässä, ja sitä kuvaa tämä jo muutaman vuoden takainen valokuva hyvin. Siinä on uusnatsien pohjoismaisen vastarintaliikkeen, tai silloin vielä Suomen vastarintaliikkeenä tunnetun järjestön jäseniä Porvoon hautausmaalla, yhdessä sitten kahden nykyäänkin aktiivisen perussuomalaisen poliitikon ja Suomen Sisun jäsenen kanssa. Se, että samassa kuvassa ollaan tällä tavalla, se ei tietenkään ole mikään sattuma, vaan kysymys on siitä, että nämä liikkeet tekee välillä löyhempää, välillä tiiviimpää yhteistyötä ja on mukana toistensa edistämässä toistensa ponnisteluja. Symboliikasta voi vielä mainita sen, että henkilöllä tuolla oikealla on musta paita ja sininen kravaatti viittauksena tietysti Lapuan liikkeeseen ja sen värimaailmaan. Ja taas sitten tällä vasemmanpuolimmaisemmalla henkilöllä on kansallissosiaalisen lipun mukaan väritetty tämmöinen kelttiristiaiheinen vyönsolki. Kaikki tyypillisiä kansainvälisen äärioikeiston symboleita. Ja sitten seuraava kuva. Lisää esimerkkejä tästä lomittuneisuudesta, siitä, miten siellä radikaalikentässä usein aika pienet porukat niin jatkuvasti kuitenkin pitää yhteyttä ja toimii yhteydessä toistensa kanssa, niin tässä niitä on kolme. Siinä on Awakening nimellä markkinoidun puhetilaisuuden mainosjuliste keväältä 2019. Ja nähdään tästä puhujalistasta, että se on kansainvälinen. Siellä ensinnäkin on kutsuttuna kaksi Yhdysvaltain äärioikeiston niin kuin tärkeää nimeä, joista kumpikaan ei tainnut lopulta sitten Suomeen tulla, mutta näin tämä homma kuitenkin toimii. Ylipäänsä voi sanoa, että sosiaalisen median aikakaudella myös fasistiset liikkeet on täysin verkottuneita sosiaalisen median kautta kansainvälisiin kumppaneihinsa. Ja se, mistä he puhuvat täällä Suomessa, niin se otetaan kansainvälisestä keskustelusta. Sitä, mitä amerikkalainen äärioikeisto sanoo, niin sitä he sanoo, sitä suomalainen äärioikeisto sanoo melkein reaaliajassa Suomessa. Keskimmäisessä kuvassa näkyy Soldiers of Odinin johtaja, joka aivan sattumalta on joutunut poseeraamaan Saksan kansallissosialistisen puolueen lipun kanssa. Ja tuossa äärimmäisenä oikealla on Soldiers of Odinin ja kansallismielisten liittouman, joka on toinen oikeistoekstremistien yhteenliittymä, niin sen jäseniä yhteisessä EU-vastaisessa mielenosoituksessa tai sen mainoksen yhteydessä. Tällä tavalla toimitaan jatkuvasti, niin kuin ollaan usein niin kuin usean eri ryhmittymän jäseniä, eri liikkeen, eri puljun jäseniä yhtä aikaa, ja sitten se sinänsä niin kuin lukumääräisesti melko pieni porukka, niin se on aktiivinen monella rintamalla yhtä aikaa. Ja sitten vielä seuraava. Ehkä voimakkain teema, joka on tuonut kannatusta eurooppalaisille äärioikeistolle laajasti viime vuosina, on ollut islamin pelko ja islamin kuvaaminen kulttuurisen rappion edistäjänä ja kansankokonaisuuden vihollisena. Nämä kuvat, joita tässä näkyy, on kansainvälisesti levitettyjä sosiaalisen median kautta, mutta niissä toistuu tämä sama teema, joka toistuu myös suomalaisen äärioikeiston puheissa.
islam on soluttautumassa Eurooppaan, islam tuhoaa Euroopan ja eurooppalaisen kulttuurin ja kristillisen kulttuurin ja valkoisen kulttuurin sellaisena kuin me sen tunnemme. Suomessa perussuomalaisten poliitikot on puhuneet julkisesti väestönvaihtoteoriasta, tai ei se mikään teoria ole, se on pelkkä propaganda-aihe, mutta sen tarkoituksena on väittää, että ellemme pidä varaamme, niin hyvin pian joku taho jossain on vaihtanut Suomen väestön toiseen ja Suomen kansaa sellaisena kuin me sen tunsimme ei enää ole. Ja yksi keino, jolla tämän kaltaista propagandaa edistetään, on lietsoa demografista paniikkia, joka näkyy vaikkapa tässä oikeammanpuoleisessa kuvassa, jossa esitetään muslimien syntyvyys sellaisena, että he hautaavat meidät alleen. Sama teemahan oli tuttu jo 1900-luvun alussa Yhdysvaltain keltainen vaara -retoriikassa, jossa pelättiin kiinalaisten vyöryvän maahan sellaisessa mitassa, että valkoisesta rodusta olisi kohta jäljellä muisto vain. Kaikki nämä on puhetta siitä yhteisöllisestä rappiosta, joka on ollut fasististen liikkeiden keskeistä retoriikkaa alusta saakka ja jota torjumaan nimenomaan sitten nostetaan kuvia kansallisesta vallankumouksesta ja sen välttämättömyydestä. Ja tällä tavalla me nähdään, miten aivan sieltä 1900-luvun alusta tutut fasistiset teemat läpäisee myös tämän päivän äärioikeiston poliittisen retoriikan ja poliittisen ajattelun. Ja tämän kaltaiset tarina-aiheet on syytä tunnistaa, ettei menisi ottamaan niitä täydestä todesta. Otetaan sitten vielä. Me elämme sillä tavalla nyt uutta aikaa, että sosiaalisen median läpimurto kaikkialla läsnä olevaksi ilmiöksi on voimistanut ja tarjonnut uusia mahdollisuuksia sellaiselle poliittiselle retoriikalle, joka sinänsä ei ole uutta. Ja fasistiset liikkeet on niin kuin havainneet sosiaalisen median mahdollisuudet hyvin varhain ja ryhtyneet sitä hyödyntämään. Heidän retoriikkansa keskeisiä osia on ajatus siitä, että he on käymässä kulttuurisotaa, jossa panoksena on kansakunta ja kansakunnan sielu ja suomalaisuus ja suomalaisuuden tulevaisuus. Siinä kulttuurisodassa sellaisena, kun sitä sosiaalisessa mediassa pääosin käydään, niin he antaa toistuvasti ymmärtää, että mikään ei ole totta, kehenkään ei voi luottaa, varsinkaan kehenkään sellaiseen, joka on edustaa jonkinnäköistä perinteistä auktoriteettia. Luotettavaa tietoa voi saada MV-lehdestä, luotettavaa tietoa voi saada Alex Jonesilta, luotettavaa tietoa voi saada kaverin FB-päivityksistä, mutta ei yliopistoista tai sanomalehdistä tai yleisradiolta. Sosiaalinen media on keskeinen uutiskanava ja maailmankuvan muokkaaja näille ihmisille. Ja he toistelevat jatkuvasti sitä ajatusta, että valtamedia valehtelee ja viljelee erilaisia salaliittoteorioita. Retoriikalle on tyypillistä se, että siinä hyökätään yhä uudelleen erilaisia suomalaisen yhteiskunnan keskeisiä instituutioita vastaan. Uutisvälineitä, mediaa, erityisesti yleisradiota, mutta sitten myös tarpeen tullen poliisia, evankelis-luterilaista kirkkoa, Suomen punaista ristiä. Kaikki nämä julistetaan epäluotettaviksi ja kansakunnan tuhoa hankiskeleviksi instituutioiksi. Keskustelutaktiikoissa toistuu erilaiset jo koulun pihalta tutut kuin väsyttävät tyylit. Turvaudutaan whataboutismeihin, ruvetaan puhumaan jostain aivan muusta kuin keskustelun aiheesta. Oletetaan kaikkialla kaksoistandardeja, ymmärretään tahallaan väärin. Nämä on kaikki osa sitä äärioikeiston keskeistä taktiikkaa.
joka on metapoliittinen vaikuttaminen. Ajatus siitä, että politiikkaa tehdäänkin monilla monilla muilla, ehkä tärkeämmilläkin areenoilla kuin varsinaisesti poliittisen vaikuttamisen areenoilla, valtuustoissa ja eduskunnissa. Että oikeasti se, mikä täytyy ottaa haltuun, on kulttuuri. Ja politiikka seuraa kyllä sitten perästä. Kun saadaan keskusteluilmapiiri muutettua jatkuvasti toistamalla omia propaganda-aiheita, niin vähitellen yhteiskunnan ilmapiiri ja politiikkakin muuttuu, ja se tarjoaa sitten kanavia poliittiseen vaikutusvaltaan niille, joita aikaisemmin pidettiin ekstremisteinä ja ääriajattelijoina. Ja se on ehkä ajatus, johon tällä kertaa lopetammekin. Valitettavasti mahdollisuuksia kysymyksiin ei ole, mutta keskustelu jatkuu varmasti toisilla foorumeilla. Kiitos kaikille mukanaolosta ja palataan asiaan.